No niin, nyt ollaan tultu Vintage Motor Show piknik ja jotain tapahtumaan Esan kanssa täällä. Ollaan täällä takana, niin missä se on tuossa, näkyy tommonen vanha 60-luvun englantilainen bussi, mihin saa mennä kyytiin. Ja tuolla jossain on joku stage ja musiikkia kuuluu sieltä. Niin, nyt löytyy kepu ja tässä näitä autoja näkyy. Tuolla ehkä koppaavimpana toi tummahko auto, jonka mallia en tiedä. Ja sitten tässä näkyy näitä muunlaisia, vähän vanhempia. Itse odotin vähän ehkä pikkasen vanhempaa kyllä vielä, mutta ei nääkään nyt ihan uusimmasta päästä tietysti ole. No niin, ja tässä on sitten 1917 Fordin toureri. Kilpikin tommonen erikoinen ja kampi löytyy. Ja sitten varusteina tässä on ohjausratti ja nappi vienee töötti henkinen. Vaihdekeppiä ei näy. Ja en tiedä mikä tää on tässä kyljessä. Koppava auto. Tässä mies juuri laittoi pois käynnistä tämän Fordin, mikä ilmeisesti sitten on edelleen kuitenkin toiminnassa. Siinä se hyrää sähköstartti löytyi tuolta keskeltä jalkojen juuresta. Takana on laatikko. Tässä on tämmönen vanhempi Volkkari. Erityisesti koppas noin turvavyöt tuossa. Vuodesta ei ole nyt oikein tietoa kyllä, että mikähän tää voisi olla. Mutta hieno urheiluauto. No niin, tässä on sitten Bentley, tämmönen 56 vuoden malli. Aika timmissä kunnossa ja kiiltää hyvin ja sisusta on tämmönen aika arkinen, mutta komea auto siitä huolimatta. Takana diskopauhaa. No niin, nyt sitten Model T. Tässä nähdään 1912 malli. Vähän ehkä kuluneen oloinen, mutta varmaan vielä käyttökunnossa. Tässä vähän yleiskuvaa sitten täältä itse museon puolta. Tuolla käytiin katsoa vankkureita ja muita. Täällä on muutamia tommosia junia myös, mitä ei nyt tässä näy. Sekä erilaisia vanhoja autoja.